Rokotehankkeen webinaarisarjan toiseksi viimeiseen osaan, osa 11, jossa käsitellään nyt sitten vihdoin remiksausta, eli sitä, että miten erinäköisiä teoksia ja tuotoksia voi mahdollisesti yhdistää toisiinsa ilman, että kovin pahasti ollaan lakia rikkomassa. Ja niin, siinähän se, ja tavallaan syy, että miksi tämä tulee vasta näin myöhään, on se, että käytännössä tämmöinen remiksaaminen ei laillisesti onnistu ilman näitä avoimia sisältöjä, joten tässä on kaikki nämä avoimet sisällöt käsitelty aikaisemmissa jaksoissa, että päästään tänne asti. Mutta tästä se siis lähtee. Remiksaaminen nyt terminä alun perin nyt taitaa tulla rap-musiikista, johon niin kuin kuuluu se, että otetaan lyhyitä pätkiä julkaistusta kappaleista ja sitten soitetaan niitä eri nopeuksilla tai muuten limittäin, lomittain, yhdistellen ja saadaan niin kuin tällä tavalla uusi teos aikaan. Niitä tietysti muitakin musiikkialalajeja on, mitä varmaan musiikkia paremmin tuntevat osaa paremmin luetella, missä tämän näköistä niin sampläystä tehdään enemmänkin. Mutta se nyt tietenkin tällainen digitaalisen materiaalin aikakaudella on laajentunut sitten ylipäänsä koskemaan mitä tahansa teosten uudelleen hyödyntämistä, eli teosten yhdistelyä uusiksi tuotoksiksi. Ja nyt sitten katsellaan, että mikä on mahdollista lain puolesta ja nimenomaan tietenkin tekijänoikeuslain puolesta, että mitäs näillä saa näillä toisten teoksilla tehdä. Ja niin, kaksi tapaa yhdistää teoksia, jotka on niin kuin oleellisesti erilaisia, ne on hyvä huomioida. Eli koosteteoksen laatiminen ja sitten johdannaisten tekeminen. Eli kooste tarkoittaa sitä, että otetaan useita muita teoksia ja yhdistetään ne yhdeksi kokonaisuudeksi ilman, että näihin teoksiin itsensä sinänsä tehdään muutoksia. Tyypillinen esimerkki on vaikkapa kuvakirja, jossa siis otetaan kuvia, jotka sitten toistetaan siinä kirjassa sellaisenaan. Eli tällöin näistä kuvista itsestään ei niin kuin tehdä minkäännäköisiä muunnelmia, vaan ne käytetään sellaisenaan. Ja sitten se, tavallaan se toinen vaihtoehto on se, että jos niitä alkuperäisiä teoksia, joita halutaan hyödyntää, niin joudutaan muuntelemaan jollain tavalla, niin silloin me puhutaan johdannaisteoksesta. Eli tehdään jotain, joka on johdettu siitä alkuperäisestä tai alkuperäisistä teoksista. Ja siinä oikeastaan vain mielikuvitus on rajana, että millä kaikilla tavoilla niitä voi tosiaan yhdistää toisiinsa. Ja no ehkä tämä selviää ihan katsomalla esimerkkiä. Eli näin, siitä vähän lorem ipsumia, mutta siis tässä nyt voisi olla kuvitteellinen PowerPoint-dia, Jaana, siinä tietysti on myöskin sellainen, jossa on tekstiä ja kuva. Tekstin on tuottanut tämä diapakan tuottanut henkilö itse, mutta kuva on napattu netistä, tai samahan se mistä se on napattu, mutta ei ole tämän niin kuin diapakan tekijän omaa tuotantoa. Tämä ei siis ole valokuva, vaan piirros, eli sinänsä no, sillä sinänsä ei ole hirmuisesti merkitystä, mutta kuva on laitettu siihen tähän niin kuin muun tekstin yhteyteen sellaisenaan rajaamatta sitä mitenkään tai tekemään muutakaan muuntelua, ja se on käytetty hyvinkin niin kuin identtisessä muodossa. Niin tämä olisi nyt, niin kuin tällä tavalla tehdään koosteteos. Ja tietysti eihän nyt mitä tahansa kuvia voi tällä tavalla läiskiä, eli se, että mä oon saanut tuon kuvan tuohon näkyviin, niin mun on täytynyt se netistä löytää, kopioida omalle koneelleni, sen jälkeen liittää se tähän PowerPoint-tiedostoon, sitten mä oon laittanut sen välitettäväksi tänne, tai laittanut tänne palvelimelle, nyt mä esitän sen julkisesti, ja tästä vielä tulee tallennekin, eli mä käytännössä tässä tallenteessa syntyy tuosta kuvasta vielä yksi kopio, siis siihen tallenteeseen, ja tallennetta sitten välitetään verkossa joksikin pysyvästi maailman tappiin asti. Eli käytännössä, jotta minä jonkun muun henkilön kuvan voin tällä tavalla käyttää, niin mulla pitää olla oikeus siihen, että mä saan sen kopioida, saan sen liittää tähän tilanteeseen,
saan esittää kuvan julkisesti ja saan sitten lopuksi tehdä siitä vielä tallenteen siitä esityksestä ja laittaa sen tallenteen verkkoon kenen tahansa saataville. Eli siinä on aika iso kasa oikeuksia. Jos nyt ne, jotka on aikaisempia webinaariosia kuulleet, niin nimenomaan juuri Creative Commons-lisenssi tyypillisesti antaa juurikin nämä kaikki oikeudet. Tässä tapauksessa tuo kuva nyt sattuu olemaan valtion tuottamaa, eli NASAn tuottamaa, ja USA:ssa laki menee sille, että valtion organisaatioiden työntekijöiden tuotokset on kaikki tekijänoikeudesta vapaita, joten tämä kuva itse asiassa ei ole Creative Commons lisensoitu, vaan se on täysin vapaata riistaa. Eli sitä voi vieläkin vapaammin käyttää kuin CC-lisensoitu aineisto, mutta niin kuin esimerkin vuoksi ajaa saman asian. Mut niin, eli kooste toimii siis näin, että käytetään se alkuperäinen teos sellaisenaan. Jos nyt tätä opettajan tekijänoikeusopasta katsoo, niin me ollaan täällä ihan esimerkkejä kautta pyritty tätä niin kuin noudattamaan. Tai siis näin. Esimerkiksi täällä sivulla 68 on ihan tasan kuva, jolla ei ole mitään muuta funktiota kuin, että se on kiva kuva. Ja se on netistä otettu. Eli tässä on sitten koosteteos, tai siis tämä kirjakin on siis koosteteos. Tänne on meidän Villen ja minun kirjoittaman tekstin lisäksi tullut myöskin tämmöisen muiden ottamia valokuvia. Ja peruste siihen, että ne kuvat on voitu sinne laittaa, on se, että ne kuvat on juurikin CC-lisenssille julkaistuja. Mutta se on siis kooste oleellisesti näiden kuvien tapauksessa, eli ne on laitettu sinne sen enempää rajaamatta tai muuntelematta. Toinen tapa niin kuin hyödyntää tai muunnella toisten teoksia tai käyttää niitä uudessa kontekstissa on tehdä niistä johdannainen. Tässä nyt taas esimerkki. Otetaan kaksi kuvaa netistä, eli tuo äskenkin nähty artistin näkemys eksoplaneetasta, ja kilpikonneen sitten 5 minuuttia photoshoppailua, ja tulos on tuossa oikealla. Tässä on tämä mahtipontisen hieno avaruuskilpikonna teos, jonka tekijä on Tarmo Toikkanen. Minä itse sen photoshoppasin tuossa viime viikolla. Ja nyt taas verrattuna tuohon edelliseen tilanteeseen, niin minullahan pitää näihin kahteen kuvaan, joita olen hyödyntänyt, niin pitää olla siis ne kaikki samat oikeudet kuin tässä niin kuin aikaisemmassakin tilanteessa. Tähän kuvaan piti olla kopiointioikeus ja esitysoikeus ja tallenteen tekemisoikeus ja välitysoikeus, niin näihin kahteen kuvaan tarvitaan tasan ne samat oikeudet ja lisäksi myös oikeus muunnella. Eli sekä ne mitä itse asiassa selvä. Eli minulla täytyy olla oikeus siihen, että mä tuolla nuo tähdet tuosta kuvasta oleellisesti korvaan kilpikonnalla. Ei nyt tietysti niin kuin juuri näin tarkkoja, mutta ylipäänsä oikeus siihen, että mä saan muokata tätä kuvaa ja tehdä siihen muutoksia. Ja myöskin tähän kuvaan, että eli näihin molempiin tarvitaan siis tämä muunteluoikeus noiden edellisten lisäksi. Ja se muunteluoikeus ei tosiaan kovin helposti, jos nyt ajattelee koulukontekstia, niin siis mitään valmista lupamekanismia ei ole. Eli valmiiksi opetuksessa ei ole ikinä oikeutta muunnella toisten teoksia ilman, että siitä niin kuin lupa kysytään. Eli ei ole mitään valmiita koululle annettuja erityisoikeuksia, jotka tämän sallisi. Eli siihen pitää aina se lupa jostain saada. Ja juurikin avoin lisensointi on varmaan se paras tapa saada tämmöinen lupa. No, katsotaanpa. Siis melkein nyt näiden esimerkkien jälkeen mennään sitten ihan käytäntöön. Eli lähtökohta on tämä, että kuka vain on tehnyt teoksen, vaikka se on tuonne nettiin laittanut julkisesti, niin nämä kaikki oikeudet on hänen yksinoikeuksia. Eli kukaan muu ei saa kopioida. Ei saa levittää, ei saa välittää, ei saa esittää, ei saa muunnella. Niin se on tietysti noin niin kuin remixauksen kannalta aika heikko tilanne. Tai siis se on sinänsä hyvin selvä tilanne, että netistä löytyvä aineisto lähtökohtaisesti hän ei nyt saa lähteä sitten sen enempää muuntelemaan. Eli remixaaminen ei ole sallittua. Se sitten, että jotkut sitä silti tekee, on niin kuin lain tulkinnan kannalta. Tai no ei nyt ole hankala kanoa, että pääsääntöisesti on lainvastaista, sitten eri asiat, seuraako siitä jotain. Mutta tämä on se lähtökohta. Eli joku, tämä on hyvä ja tässä miettiä, että jos te tai teidän opiskelijat
tai oppilaat jossain vaiheessa haluavat yhdistellä verkosta löytämiä tai mistä tahansa löytämiään teoksia tai niiden palasia toisiinsa, niin siihen täytyy löytyä joku syy tai joku peruste, että millä se, tai joku oikeutus, että sitä ei niin kuin lähtökohtaisesti ole. Eli tässä on 5 tapaa saada oikeudet remiksaamiseen, eli teosten yhdistelyyn tai muunteluun eri tavoin. Ja ensimmäinen on se, että tämä teos on, että tämä teos tai tuotos, jota halutaan hyödyntää, ei ole lainkaan tekijänoikeuksien piirissä. Eli se joko ei ole ylittänyt teoskynnystä, tai siis ei ole ylittänyt teoskynnystä, eikä myöskään ole mitään lähioikeuksien piirissä olevaa aineistoa. Ja jos nyt muistatte, mitä lähioikeuksiin kuuluu, jos ette, niin se on ensimmäisessä webinaarin ensimmäisessä osassa, niin käytännössä kaikki valokuvat, kaikki ääniaineisto ja kaikki videoaineisto on automaattisesti lähioikeuksien piirissä. Eli se tarkoittaa, eli siitä voi lähteä, että mitään valokuvia, mitään ääni- tai videoaineistoa ei voi remiksata ilman jotain muuta näistä 5 luvasta. Mutta esimerkiksi tekstin osalta, jos jokin teksti nyt ei ylitä teoskynnystä tai jokin piirros ei ylitä teoskynnystä, niin silloin sitä voi lähteä muuntelemaan sen enempää lupia kyselemättä. Mutta tietysti silloin, kun teoskynnys ei ylity, niin se myöskin se itse tuotos tai tekele on aika niin kuin vaatimaton näin niin kuin luomistyönä, joten voi niin kuin ajatella, että sen sijaan, että sitä lähtee remiksaamaan, niin aika pienellä vaivalla tekee itse sen erilaisen näin niin kuin itsenäisenä työnäkin, että se ei välttämättä siinä ole kauhean hyödyllistä, että voi kahden sanan mittaisen, tai siis kahden lauseen mittaisen Twitter-viestin vaikkapa remiksata johonkin muuhun teokseen, niin se ei nyt kauheasti lisäarvoa ehkä tuo yhtään mihinkään. Toinen tapa päästä käsiksi johonkin teokseen on se, että sen suoja-aika on vanhentunut, eli tekijänoikeus ei ole rajaton, kun se suoja-aika loppuu, niin siinä vaiheessa sitten tätä teosta voi lähteä remiksaamaan. Eli tarkoittaa, että esimerkiksi nytten kaikki klassisen ajan tai barokkiajan musiikki on siis tekijänoikeudesta vapaata. Eli sinänsä, jos ja kun saatte nuotit käsinne, niin teillä on oikeus vaikkapa tehdä sovitus näistä kappaleista ja yhdistää ne vaikkapa johonkin videoaineistoon ja sitten ne vaikkapa huuliharpulla, jos sillä tuntuu, ilman että tarvitsee sen isompia lupia kysellä. Eli silloin se suoja-aika on vanhentunut. Kolmas tapa voi olla jossain määrin relevantti myöskin opetuskäytössä. Eli silloin, jos toimitaan yksityishenkilöinä ja yksityistilaisuudessa. Eli opiskelijoiden tekemiset noin niin kuin omalla ajallaan on tietysti yksityiskäytön piirissä. Eli opiskelija saa sinänsä tehdä, lähteä niin kuin remiksaamaan netistä teoksia noin niin kuin yksityiskäytön piirissä. Voisi ajatella, että se voi jopa olla opettajan antamaan niin kuin läksykin, kun se opiskelija sen tekee sitten itsekseen. Se tietysti on sitten ongelma, että voiko sitä läksyä ikinä sitten opetustilanteeseen tuoda, että kun yhteiskäytön piirissä tehtyä asioita ei julkiseen tilaisuuteen ikinä saa tuoda. Katsotaan sitäkin vähän tarkemmin. Neljäs ja aika yhä enemmän niin kuin realistinen ja varmaan se suositeltavin tapa on se, että tekijä on antanut sen luvan valmiiksi avoimella lisenssillä, tyypillisesti Creative Commons-lisenssillä. Eli kun löydetään CC-lisenssoitua materiaalia netistä, niin paria lisenssiä lukuun ottamatta, niin siinä ne muunteluoikeudet on, eli niitä teoksia voi sitten lähteä yhdistelemään uusiin kokonaisuuksiin. Ja viimeinen vaihtoehto, joka sekään ei nykyisessä sosiaalisten verkostojen maailmassa ole mitenkään poissuljettu, on se, että voi kysyä suoraan luvan tekijältä tai tekijänoikeuksien haltijalta. Ja tässä nyt ehkä tärkeä niin kuin muistaa, että se ei ole se alkuperäinen tekijä, vaan se, kenellä tekijänoikeuksien hallinta on. Eli jos netistä nyt löytyy jonkun ulkomaalaisen henkilön kuvamateriaalia tai muuta ja haluaisi siitä jotain tehdä ja ei ole avointa lisenssiä, niin aina voi pistää sinne Flickerin viestiä tai sähköpostia tai mikä nyt onkaan se kanava, jolla saa viestin ja kysyä, että miten se onnistuisiko tämmöiseen käyttöön saada lupa. Monesti yksityishenkilö sanoo, että joo, antaa mennä, kiva kun kelpaa. Mutta sitten kannattaa muistaa, että kotimaisten artistien osalta, esimerkiksi valokuvataiteilijoiden tai siis kuvataiteilijoiden osalta
kuvasto ja muusikoiden osalta teosto toimii niin kuin tekijänoikeuksien hallinnoijina. Eli jos tarvitsette vaikkapa tietyn kotimaisen tai miksei ulkomaisenkin musiikkikappaleen sovitusoikeutta, että voitte sovittaa sen vaikkapa näytelmään, niin sen luvan voi ihan teoston verkkosivuilta käydä rakseruutuun ja sitten luottokorttia tai pankkisiirtoa heilauttaen, niin saadaan rahat siirtymään sen kauan monta kymppiä tyypillisesti maksaa ja silloin ne sovitusoikeudet on sitten saatu. Eli näitäkin voi ihan kohtuullisen pienellä rahalla hankkia tämmöisiä muunteluoikeuksia silloin, kun niitä tarvitaan. Joo. Eli siinä on ne oikeastaan ne 5 tapaa, jolla niin kuin saadaan niin kuin jonkinnäköisiä remiksausoikeuksia toisten teoksiin. Joo, ei ehkä teoskynnystä sen enempää tarkastella, eli se on tosiaan aikaisemmissa webinaarijaksoissa käyty lävitse, se on tosiaan oma iso luentonsa. Mutta suoja-ajoista nyt voisi ihan muistuttaa sen, eli silloin kun puhutaan teoskynnyksen ylittävistä kirjallisista tai taiteellisista teoksista, eli teoksista, niin suoja-aika on 70 vuotta tekijän kuolemasta. Eli tällä hetkellä se raja kulkee vuonna 1940, eli silloin jo sitä ennen kuolleiden taiteilijoiden ja kirjailijoiden ja muiden luovan työntekijöiden tuotokset ovat tekijänoikeudesta vapaita. Se oikeastaan on se ehkä se kiinnostavin ääni- ja videotallenteiden osalta, siis suoja-aika on 50 vuotta, joskin nyt on EU:ssa luvattu lävitse muutos, että se tulee kasvamaan 70 vuoteen, kun muuten Beatlesin levyjen oikeudet häviäisivät kustantajalta enää niin oleellisesti. Niin se suoja-aika on siis tällä hetkellä 1960, ja se tulee siinä varmaan pysymään seuraavat 20 vuotta siinä tuossa rajassa. Mutta tietysti hyvä muistaa, että vaikka löytäisitte jonkun yli 50 vuotta vanhan äänitallenteen tai videotallenteen, no ehkä niitäkin teoriassa voi löytyä, niin jos ja kun ne ovat teoksia, niin sen lisäksi, että kustantajalla on oikeus itse ääni- ja videotallenteeseen, niin siihen teokseen on sitten näillä tekijöillä oikeudet, jotka luultavasti kestää vielä paljon pidempään. Eli se että teiltä sitten löytyy jostain C-kasetilta jokin äänite, niin vaikka tämän C-kasetin tuottajan oikeudet on hävinneet, niin se luultavasti se kappale, mitä siellä onkaan, niin sen tekijänoikeudet edelleen on voimassa. No, tietysti siellä äänitallenteessa on jotain, joka ei ole teos, vaikkapa nyt luonnon ääniä, niin niihin tietenkään ei sitten ole sen enempää suojaa. Valokuvien osalta, eli silloin kun ne eivät ole taidevalokuvia, eli teoksia, niin se suoja-aika on se 50 vuotta valmistumishetkestä. Sielläkin on vanhallakin vähän taustalla se raja, tällä hetkellä on vuodessa 66 vielä hetken ajan, kunnes päästään 50 vuoden päähän siitä. Eli vuotta 66 vanhemmat valokuvat ovat siis vapaasti remiksaltavissa. Eli jos semmoisia arkistosta löytyy, niin ne voi vaikka skannata digitaaliseen muotoon ja läiskien verkkoon, niin niitä voi lähteä yhdistelemään ja näin päin pois. No heti ei tule mieleen, että miten tietokanta tai luettelo nyt sinänsä niin kuin remiksaukseen liittyisi. Siinäkin tietysti tämä suoja-aika lähinnä koskee niin kuin tämmöisen tietokannan merkittävän osan toisentamista, että se, että jos tietokannan tietoja hyödyntää johonkin visualisoinnin tekemiseen vaikka, niin sehän ei ole edes tekijänoikeusasia, ettei ne asiat siellä ole sinänsä suojassa. TV-radiosignaalit samoin silloin se 50 vuotta viimeisestä lähetyksestä, mutta tosiaan sen suojan nämä mediatalot voivat aina uusia lähettämällä ohjelman aina uudelleen jollain hämärällä digikanavalla. Okei, eli vanhoja teoksia voi siis remiksetä, mutta tosiaan puhutaan niin 60-luvun ja sitä, tai siis ei edes 60-luvun, vaan yleensä niin 50-luvun ja sitä vanhemmasta aineistosta, mitä tietysti verkosta aika rajallisesti löytyy. Eli se ei välttämättä ole hirmuisen kiinnostava. Sitten yksityistilaisuudet, eli kuten nyt totesin, tätäkin siis on erikseen käsitelty siis
omassa webinaarijaksossaan koko tätä kysymystä, että miten yksityistilaisuudet luokitellaan ja miten voiko opetustilanne olla yksityinen. Tämä oli osa 4 itse asiassa meidän webinaarisarjassa. Mutta se, että perustellusti voisi väittää, että pääosin peruskoulu ja lukio ja toisen asteen opetustilanteet on luonteeltaan yksityistilaisuuksia siitä huolimatta, että ne niin kun opetuslainsäädännöstä todetaan julkiseksi, niin se on eri asia kuin se, että onko ne julkisia tekijänoikeudellisessa mielessä. Jolloin tarkoittaisi, että jos opiskelijat tai miksi opettajakin tekee sitten muunnelmia verkosta tai mistä vaan löytyvistä teoksista näin niin kun yksityiskäyttöoikeuteensa vedoten, niin näiden tuotosten läpikäyminen opetustilanteessa olisi sitten myöskin sallittua. Niin ei tietenkään koskaan saa verkkoa ruveta läiskimään, että se ei kuitenkaan ole yksityistilaisuus. Se kuitenkin yksityiskäyttöoikeuteen vetoaminen rajaa sen tuotoksen jälkihyödyntämismahdollisuuksia huomattavasti. Niin, varmaan se järkevin tapa päästä käsiksi jotenkin niin kuin tällä vuosituhannella tehtyyn aineistoon on avointen lisenssien kautta, eli juurikin Creative Commons lisenssijärjestelmä lienee se, joka kannattaa tässä pääasiassa katsoa, kun sitä aineistoa nyt löytyy useampia satoja miljoonia kappaleita tuolta verkosta. Eli silloin kun puhutaan avoimesta sisällöstä, niin tai CC-lisensseistä yleensä, niin tähän aineistoon, eli tämä on siis tekijän antama lupa koskien sitä hänen tekemäänsä teosta tai tuotosta, mikä valokuva tai teksti tai mikä nyt onkaan, niin CC-lisensoidussa aineistossa on aina oikeus kopioida, levittää, esittää, välittää tätä aineistoa jokseenkin rajattomasti. Joissain lisensseissä voi olla estettynä kaupallinen hyödyntäminen, eli niitä sitä kaupallisessa käytössä voi kopioida, levittää, välittää ja esittää, mikä voi olla jossain remitsaustilanteissa vähän este. Esimerkiksi tässä kirjassa meillä ei ole yhtään sellaista CC-lisensoitokuvaa, jossa kaupallinen käyttö olisi kielletty juurikin, koska tätä nyt myytiin ihan rahaa vastaan tätä kirjaa. Se ei olisi ollut ok. Ja sitten CC-lisenssistä riippuen voi olla mukana muunteluoikeus, eli se, että sitä teosta saa muunnella. Ja tämä on nyt sitten tietysti tärkeä siinä, että niin kuin riippuu siitä, että ollaanko tekemässä koosteteos, eli käytetään muita teoksia sellaisenaan osana suurempaa kokonaisuutta, vai muunnellaanko niitä ja siinä remiksausprosessissa. Jos muunnellaan, niin silloin pitää tietenkin tämä muunteluoikeus myöskin olla. Eli kun näitä CC-lisenssejä nyt sitten katsoo, eli tässä on nämä 6 lisenssiä, jotka on varmaan jo tässä vaiheessa suhteellisen tuttuja. Jos ei, niin niin webinaariosassa onkohan se 7 avoimen verkkosisällön hyödyntäminen, niin siinä on käyty nämä lisenssit hyvinkin tarkkaan lävitse, että mitä nämä tarkoittaa. Mutta oleellisestihan nämä ehtopallukat täällä näin kertoo, että mitkä rajoitukset näihin oikeuksiin on. Mutta jos nyt tähän palaan, niin näissä kaikissa siis nämä 4 niin kuin pääoikeutta on kopiointi, levitys, välitys, esitys, niin aina on. Että lähinnä siitä, että onko muuntelu kaupallinen hyödyntäminen sallittu, niin siitä tässä on kyse. Eli täällä on tämä avoimin lisenssi, joka sanoo, että saa tehdä mitä vaan, kunhan nimi mainitaan. Hieman rajallisempi sanoo, että saa tehdä mitä vaan, kunhan nimi mainitaan. Ja muunnelmat jaetaan samalla lisenssillä. Siis muunnelmat. Tämä on nyt tärkeää, kun puhutaan remiksauksesta. Eli silloin, jos sitä teosta muunnellaan, niin silloin tämä SA-ehto astuu voimaan ja sanoo, että lopputulos pitää julkaista samalla lisenssillä. Jos teosta käytetään sellaisenaan, niin silloin tämä ehto ei vaikuta kuitenkaan. Ja viimeisenä täällä alimpana ND No Derivatives sanoo sitten, että okei, saa tehdä mitä vaan, kunhan nimi on mainittu, ja ei muunnella. Eli se kieltää kokonaan tämän muuntelun, teoksen muuntelun, sitä pitää käyttää sellaisenaan vain. Eli tämmöinen aineisto voisi soveltua jonkinnäköiseen koosteteoksessa käyttämiseen kyllä. Muunnella ei saa.
Ja oikeassa sarakkeessa on nämä samat kolme lisenssiä, mutta siellä on se NC-ehto mukana, eli kaupallinen hyödyntäminen kielletty. Eli se on sitten lähinnä siitä, että mikä on sen remiksaus lopputuloksen käyttötarkoitus, että jos sillä on jonkinnäköisiä kaupallisia käyttötarkoituksia, niin silloin tietenkin tämmöinen NC-aineisto on aika huono käyttää siinä lähdeteoksessa. Joo, mutta tässä tietysti, jos nopeasti katsoo että haluaisi jotain aineistoa hyödyntää, että mikä nyt parhaiten sopii, niin tietysti tämä koko oikeasarake on tietenkin tämän NCn kannalta mahdollisesti hankala, ei välttämättä. Perusopetuksessa esimerkiksi ei sinänsä perusopetus ei ole kaupallista käyttöä, vaan niin kuin ammattikorkeakoulu- tai yliopistotasollakaan, että sinänsä siellä NC-ehto ei ole ongelmallinen. Mutta tietysti, jos tämä sama aineisto sitten mahdollisesti voisi kaupallisestikin hyödyntää, niin sitten se voi olla probleema. Vähintään niin kuin hyvä opiskelijoille sanoa, että jos he ajattelee, jos he nyt on isolla panoksella tekemässä vaikka vähän jotain vaativampaa tuotosta, niin tavallaan miettivät sen, että jos he kuvittelee, että tästä mahdollisesti voisi olla jotain kaupallistakin hyötyä, niin ehkä kannattaa välttää sellaista aineistoa, joka sitten kieltää sen kaupallisen käyttämisen. Joo, ja silloin tietenkin, jos on tarve muunnella näitä lähdeteoksia, niin tämä ND-lisenssi täällä alarivissä on vähän hankala, tai ei edes vähän, vaan sitä ei tietenkään voi käyttää. SA voi käyttää, jos on valmis lisenssoimaan sen lopputuloksensa myöskin avoimella lisenssillä. Kaikkein vähiten ongelmia tulee nimenomaan CC-BY-lisenssistä, joka ei tosiaan rajaa sitä käyttöä juuri mitenkään. Okei. Täältä on sivunumerot jäänyt puuttumaan täältä näin, mutta esimerkiksi nopeasti kirjasta sivu 130. Siellä on nämä taulukot. Eli tässä on sitten ihan tälleen katsottu lisensseittäin, että miten näitä voi yhdistää. Eli tässä ensimmäinen tapaus on se, että ollaan tekemässä koosteteos. Eli teos, johon liitetään mukaan muita teoksia tai tuotoksia siten, että niitä ei muunnella. Eli tyypillisesti kuvia kuvakirjaan hyödynnetään siis täysin muuntamattomina. Niin tässä näkee sitten, että miten nämä menee. Eli täällä ylälaidassa kulkee nämä eri lisenssit. Täällä laitimmaisena on copyright, eli se teoksen tekijä ei ole antanut minkäännäköistä lupaa sen teoksensa käyttämiseen muuta kuin mitä nyt tekijänoikeuslaki sallii. Ja täällä sitten, että riveissä kulkee se, että mikä on sen oman lopputuloksen tarkoitettu lisenssi, eli millä lisenssillä aiot itse sen lopputuloksesi julkaista. Ja viimeisen tietysti on mahdollista julkaista se oma lopputulos myöskin niin kuin täysin suljettuna, eli ei antaa avointa lisenssiä siihen. Ja tavallaan se on jossain määrin ehkä helpompaa. Okei, eli jos tästä nyt lukee jotain, niin täällä nyt esimerkiksi katsoo vaikka CC-BY-sarake, eli tämä kaikkein avoimin CC-lisenssi, niin siinä olevaa aineistoa voi siis hyödyntää koosteteoksena ilman muutoksia missä tahansa teoksessa, niin kuin riippumatta siitä, että minkä näköinen lisenssi sinne on valittu. Että se voi olla täysin suljettu tai täysin avoin kaikki käy. Ja juurikin, koska nämä teokset hyödynnetään ilman muutoksia, niin tämä SA-ehto ja ND-ehto ei sinänsä vaikuta yhtään mihinkään, koska näitä teoksia ei olla muuntelemassa. Ja täytyy ymmärtää, että tämä on aika rajaavaa, eli niille ei voi kauheasti tehdä. Että jos se on kuva tai jos se on teksti, niin se pitää täysin sellaisenaan siihen kokonaisteokseen ottaa, että siellä ei saa pilkkuakaan korjata siitä teoksesta. Ja todetaan nyt täällä tietysti tämä, että jos nyt jotain aineisto on julkaistu ihan vain näin niin tekijänoikeuden alaisena ilman mitään lisäoikeuksia, niin sitä ei voi lainkaan käyttää, koska lähtökohtaisesti puuttuu jo se teoskappaleen kopioimisoikeus, eli ei sitä teosta ylipäänsä voi siihen omaan teokseensa liittää. Eli juurikin näin, jotta ylipäänsä voi lähteä teoksia yhdistelemään, niin siellä täytyy olla aika paljon oikeuksia, ne tulee sieltä CC-järjestelmästä. Tässä nyt ehkä hyvä huomata se, että tämä NC-ehto, joka siis sanoo, että ei saa kaupallisesti hyödyntää, niin se tietenkin rajaa sillä tavalla, että jos nyt rupeaa jotain vaikkapa tällä tavalla julkaistua aineistoa yhdistämään, vaikka tämmöisen kuvan kirjansa kuvitukseksi ilman sen muutoksia, niin sitä omaa kirjansa ei voi nyt julkaista sitten
vaikkapa CC BY-lisenssillä. Koska tämä CC BY:han silloin sä oot antamassa kaikille muille oikeuksia tähän sun kirjaasi nähden, ja sanot, että, sitä, että tätä kirjaa saa kopioida ja niin päin pois. Etkä rajaa, ja siis myöskin kaupalliseen käyttöön. Mutta kun siellä on mukana jokin, jotain aineistoa, johon sulla itselläsikään ei ole kaupallista käyttöön, niin sä tietenkään voi tällaista oikeutta antaa eteenpäin. Eli jos on NC-ehdolla varustettua aineistoa siellä, niin sitä sitten voi ainoastaan NC-ehdolla jakaa eteenpäin. Tietenkin aina voisi koko teoksen pistää ihan vaan copyrightin alle, eli todetaan vaikka copyright Matti Meikäläinen 2011 ja sillä sipuli, eli ei anneta mitään lisäoikeuksia kenellekään muuta. Tämähän on ihan sallittua. Niin kauan siis, kun näitä osia, joita tähän sun omaan teokseen on otettu, niin niitä tosiaan millään tavalla muunnella, että ne vaan hyödynnetään. Ja tietenkin muistettava, että koko ajanhan tämä on tämä by-ehto, eli nimi mainittava, eli kaikkien hyödynnettävien teosten tekijöiden nimet tulee tuoda hyvän tavan mukaisesti esille, eli kunniaa niistä ei voi ikinä itselleen ottaa. Eli se on tietenkin muistettava. Ja sitten se toinen tapaus, eli jos tehdään johdannaisia, eli sitten kun me lähdetään niitä muuntelemaan, mahdollisesti rajataan kuvaa, otetaan tekstistä pelkästään osa tai käännetään teksti eri kielelle tai muuten sovitetaan sitä, otetaan videoaineistosta pätkä tai musiikki, tallenteesta pätkä tai yhdistellään eri musiikkiosia, laitetaan musiikkia videoon ja näin päin pois. Niin, eli oikeastaan mitä tahansa muuta kuin se vaan, että käytetään se teos tasan sellaisenaan. Niin, silloin puhutaan johdannaisteoksista ja nyt näitä plusmerkkejä on tässä taulukossa huomattavasti vähemmän. No edelleenkin voi todeta, että jos mikä tahansa aineisto, mille ei ole annettu avointa lisenssi, niin sitähän ei voi mitenkään tietenkään remixauksessa hyödyntää, että se on ihan suoraan pois pelistä. Kaikki ND:llä olevat, eli nämä kaksi saraketta, ND sanoo, että ei saa muunnella, joten niitä tietenkään ei voi käyttää, jos on tarve tehdä johdannaista. Miten sitten? No sitten tässä on nämä kaksi NC:tä täällä näitä NC-ehdon osalta tietysti sama pätee kuin edellisessä taulukossa. Eli jos sulla itselläsi ei ole kaupallisia käyttöoikeuksia siihen aineistoon, mitä sä oot hyödyntämässä, niin sä et voi niitä kaupallisia käyttöoikeuksia myöskään antaa eteenpäin. Eli jos se on vaikkapa CC vai NC-aineistoa, niin sä voit julkaista sen vaan sen lopputuloksena painostaan pitämällä sen NC-ehdon omassa julkaisussasi mukana. Joo. Ja sitten myöskin tämä SA-ehto on aktivoituu, eli kun sitä muunnellaan, niin se, jos siinä teoksessa on tämä SA-ehto, niin se sitten sanoo, että lopputulos pitää samalla lisenssi ja julkaista. Tämä on aika selkeää, että jos jotain on CC vai SA-alaista aineistoa ottanut muuntelemaan, niin ainoa mahdollisuus sulla on se, että sun pitäisi sun lopputuloksesi julkaista sillä samalla lisenssillä, eli CC vai SA. Ja vastaavasti, jos se on tämä epäkaupallinen versio sitä SA:sta, niin ainoa mahdollisuus on julkaista sillä. Ja siinähän ne oikeastaan onkin. Ja nyt jos ihan tälleen ajattelee vaikka käytännön tasolla, että esimerkiksi minä aika paljon julkaisen diaesityksiä avoimella lisenssillä. Eli mulle ei riitä se, että mä vaan hyödynnän avointa aineistoa, niin kuin vaikkapa diapakassa, niin sitten julkaisen sen niin kuin copyright Tarmo Toikka, niin kiitos vaan. Vaan mä haluan antaa sen niin kuin avoimesti myöskin jakoon eteenpäin. Niin, sitten kun tässä katsoo, että mitkä nämä lisenssivaihtoehdot sitten olisi, mikä antaa niin kuin jonkinlaisen järkevän niin kuin valikoimaan avointa aineistoa, niin eihän tällä montaa käytännön vaihtoehtoa ole, että lähinnä ehkä tämä siinä on se oma etunsa, se lisenssi, mihin mä itse päätin, on CC by SA, eli sillä mä julkaisen käytännössä kaiken aineiston juurikin siksi, että sillä mä pääsen käsi, tai sillä mä voin hyödyntää siis sekä CC by lisenssillä että CC by SA lisenssillä julkaistua aineistoa. Ja CC by SA on siitä kiva, että Wikipedia, Wikimedia Commons on muun muassa tämmöisiä pikkutoimijoita, jotka tällä lisenssillä julkaisee. Eli voin sieltä pudottaa, sieltä niin kuin hakea aika paljon aineistoa, omiin esityksiin. Mutta se on hyvä niin kuin tietää tavallaan niin kuin
kun suunnittelee jonkinnäköistä tuotantoprosessia, jossa sitten on tekemässä niin kuin yhdistelemässä teoksia, niin se on hyvä miettiä etukäteen, että millä lisenssillä sen aikoo julkaista. Ja koska se hyvin pitkään rajaa sen, että minkä lisenssin alaista aineistoa kannattaa ylipäänsä lähteä etsimään. Joo, ehkä vielä loppuun ihan tolleen kertauksena tämä, että mitä tulisi tehdä siis kun CC-lisensoitu aineistoa hakee verkosta. Tämä tuossa käsiteltiin aikaisemminkin, mutta aikaisemmassa jaksossa, mutta otetaan ihan nopeasti. Eli no, tähänkin on nämä numerot ja muut meni ihan sekaisin. No joo. Mutta siis se, että tietenkin se, kun joku kiva teos tai tuotos löydetään verkosta, jota halutaan hyödyntää, niin se tietenkin kopioidaan sieltä ensin talteen omalle koneelle, tai voi sen linkittääkin, mutta kyllä sen tiedostona tarvitaan ennemmin tai myöhemmin. Ja sitten etenkin nimenomaan kuvamateriaalissa, niin missä kuvatiedostossa yleensä ei niitä tekijän nimiä ja lisenssitietoja ole. Jos se aineisto on tekstiä tai videota, niin niissä tyypillisesti niin lopputekstit tai tämmöiset on, missä tekijän nimet ja muut on mainittu. No musiikissa nyt ei myöskään ole. Sitten on kerättävä talteen, eli tekijän nimi tai nimimerkki tai taiteilijan nimi tai mikä se nyt onkaan. Ja hyvä ottaa talteen myöskin se osoite, mistä se teos on haettu ja se lisenssi, minkälaisena se on julkaistu. Ihan näin kuin omaan niin kuin arkistoon. Ihan siitäkin syystä, että tekijällähän on oikeus vaihtaa lisenssi. Eli vaikka hän on julkaissut alun perin tietyllä CC-lisenssillä, hän voi myös vaihtaa sen. Mutta jos sinä olet saanut sen teokskappaleen tai kopioitua sen itsellesi, silloin kun tietty lisenssi oli voimassa, niin sitä ei sulta voida pois ottaa. Eli sillä lisenssillä voit jatkaa maailman tappiin asti. Niin se on hyvä ottaa itselleen tietoon se, niin muistin, että mikä lisenssi olikaan, että koska se verkkosivulla oleva tieto voi muuttua. Eli nämä tiedot olisi hyvä kerätä, etenkin jos kuvia kerää paljon, niin nämä on niin hyvä niin jotenkin järjestelmällisesti ottaa talteen. Ja sitten kun sitä hyödyntää, laittaa sen osaksi diapakkaa tai kirjaa tai mitä tahansa, videota tai mikä vaan aineisto onkaan, niin siis tekijä pitää aina mainita hyvän tavan mukaisesti, onko se nyt siinä samassa diassa vai viimeisessä diassa vai mihin nyt näitä kerätään, niin siinä on monia toteutustapoja tietenkin. Näitäkin siinä 7. jaksossa käsiteltiin tarkemmin, mutta tekijän nimi pitää mainita. Hyvä käytäntö on kyllä linkittää sinne alkuperäiseen aineistoon, se on ihan kohteliasta. Lisenssi tulisi mainita, eli se, että minkä lisenssin perusteella on nyt voinut jonkun kuvan läkkäistä kirjaansa. Ja linkki sinne lisenssitekstiin tietenkin digitaalisessa aineistossa on hyvä tehdä. Ja sitten nyt tämä niin kuin remixaukseen liittyen, eli silloin kun sitten mennään muuntelemaan toisen teosta, niin nyt on sitten tärkeää, että ei mokata kumpaakaan suuntaan, eli ei mennä väittämään, että tämä on nyt minun teokseni, kiitos, koska se kerran perustuu jonkun muun tekemisiin, mutta ei myöskään toisinpäin, että sanotaan, että tämä on jonkun muun tekemä, koska kerran itse on mennyt tekemään siihen muutoksia. Eli pitäisi jotenkin selkeästi sanoa, että mistä on hyvä kiittää alkuperäistä tekijää ja mistä sitten on tavallaan itse vastuussa. Ja joissain tapauksissa voi olla aika vaikea selittää silleen kovin tiiviisti yksiselitteisesti, että jaa, no mitenkäs minä nyt tätä tekstiaineistoa olenkaan muunnellut. Silloin voi olla helppo ratkaisu se, että ihan linkittää sinne alkuperäisiin aineistoihin, jolloin sitten lukija voi itse klikata niistä lävitse ja katsoa, että ahaa, täältä tämä teksti näytti jonkun muun kirjoittamaan ja nyt voin katsoa, että miltä näyttää muunnelmien jälkeen. Niin tämä on semmoinen ihan hyvä tapa pitää huolta siitä, että tavallaan lukija tai teoksen kokijakin pystyy näkemään, että ketä tulee kiittää mistäkin osasta sitä aineistoa. Joo, eikö se siinä suunnilleen ole tämä remiksaus-osio. Tietysti hyvä muistaa remiksaukseen liittyen sitten, että muitakin lakeja on tietysti olemassa. Eli sanotaan nyt, että no, ekana tuo tietysti mieleen vaikka respektioikeus, sekin liittyy tekijänoikeuksiin tietysti se, että teosta ei välttämättä kannata remiksata siten, että siinä halveerataan tai loukataan tätä teoksen tekijää.
teosta itseään hän ei voi pilkata parodian ja satiirin niin kuin turvin ihan hyvin, mutta tämän teoksen tekijää ei pidä, hänen niin kuin kirjallista tai taidollista arvoa ei pidä mennä loukkaamaan. Ja tietysti on kaikki muutkin tietysti lait on koko ajan voimassa, että noin muutenkaan ei saa lakeja rikkoa, mutta tässä on tavallaan ne reunat, millä niin kuin tekijänoikeuksien kannalta voidaan toimia siten, että ei rikota lakia. Ja oleellistahan se nyt menee, tässä nyt varmaan kävi selväksi, niin CC-lisensseille aika pitkälle pötkitään. Ja tosiaan, kun sitä CC-aineistoa tuolla verkossa on jatkuvasti enemmän, ihan valtavia määriä, niin se on ihan realistinen vaihtoehto useampiin tilanteisiin hakea sitä CC-lisensoitua aineistoa. Joo, ja sitten, no niin, vartin päästä alkaa sitten viimeinen webinaarisarjan jakso, jossa sitten käsitellään tätä viime keväänä lanseerattua kopioston digilupaa ja katsellaan vähän, mitä muita lisenssejä ja lupia kouluihin ja oppilaitoksiin voikaan hankkia, niin lisäksi mitä nyt automaattisesti on voimassa. Hyvä, eli nähdään siinä.